Jaha. Viimeinen muistikuvani on se, kun vähän ehkä kilahdin ja luulen, että Matsuta ampui minua, mutta mikä paikka tämä nyt on? Like. Minähän sanoin sinulle, että jos kirjoitat Date Noteen, et pääse taivaaseen, etkä helvettiin. Really? Sinä tosiaan varoitit minua siitä, että jos minä tulen Dead Noten voimia käyttämään, niin en tule pääsemään taivaaseen eikä helvettiin. En minä nyt ajatellut, että se on tämmöinen tyhjyys. Mikä paikka tämä edes on? No odotapas, minulla on joku, joka voi kertoa sinulle sen. Tule. Misa? Hei! Eikö se ole ihan selvää, että mikä tää paikka nyt on? Tämä on tietysti Purgatori. Purgatori, eikä se ole kiirastuli? No joo, mut me ollaan Nekokonissa, niin se on Purgatori. Aivan. Ja olenko minä nyt sitten jonkinlainen shinigami myös? Kasvaako minustakin sulkia? Voi vain unelmissasi. Jos et satu huomaamaan, että sinulla on taskuissasi jotain. Date Note. Nyt saat yhdistää ihmisiä erottamisen sijaan. Tähän kirjaan kirjoittaa 2 nimeä ja heidän kasvojaan ajattelee selkeästi nimiä kirjoittaessaan. Tulevat henkilöt rakastumaan toisiinsa 40 sekunnin jälkeen. Niin. Kuulostaa tosi kivalta kyllä. Joo, minä taidan pitää tämän tiukasti taskussani, kiitos. Like. Luepas meille säännöt. Date Notea voidaan erikoistapauksissa käyttää myös cosplay-deittien järjestämiseen. Joo. Cosplay-deitti on henkimaailman rituaali, jossa on yleensä 2 juontajaa, joskus avustaja ja 4 osallistujaa, joista ensimmäinen osallistuja on kysyjä, joka istuu sermin toisella puolella yksinään. Hieno homma. Tässä näin. Sermi erottaa kysyjän 3 vastaajasta A, B ja C. Koska rakkausasioilla ei anneta ulkokuorelle mitään vaikutusta, sermi on tärkeä ja kysyjä nimensä mukaisesti valitsee sydämensä valitun näistä 3 esittämällä 3-4 kysymystä. Sääntöjen mukaan, kun kysyjä on kysymyksensä kysynyt ja siihen vastaukset saanut, hän valitsee haluamansa ja heidän paikkojaan sitten vaihdetaan, jotta kysyjä ei heti nyt tiedä, että kenet hän ottaa mukaansa. Kun kysyjä on löytänyt oikean henkilön, yleensä 2 jäljelle jäävää lähetetään tyhjin käsin matkaan, kun taas kysyjä ja hänen valitsemansa henkilö lähtevät yhdessä palkintomatkalle. Tämähän on ihana. Siis onko minun tehtäväni nyt vähän jälkeisessä elämässäni tuurata jotain tusina kupidoja? Loppuikuisuutesi kyllä. Voi, toi kuulostaa siis niin ihanalta, vaikka jotkut tietää ehkä ilman niitä kysymyksiäkin, mutta silti. Tämä ei voi mennä enää tämän pahemmaksi. No. Misa, mitä jos sinä menisit vaikka... Hiljaa. Onko sinulla minulle jotain? No, on minulla sinulle ehkä jotain, joka ei todellakaan liity siihen, että hommasit minutkin tänne, ei tietenkään, mutta... Omena. Täältä on päästävä pois. Ota Misasta. Aloitetaan. Minulla on ehkä aikaa miettiä, miten minä pääsen tuolta pois, kun aloitetaan tämä ensimmäisen kierroksen kysyjä on Zongi pelistä Genshin Impact. Ja hän kuvaa itseään vanhaksi, voimakkaaksi ja hän tuntee historian hyvin. Toivottavasti häneltä tulee mieleen. Voit istua tuohon hetkeksi. Mainitkaahan hyvä herra, että mitä te toivotte täältä löytävän? No, eräs nuori minulle kertoi, että täältä voi löytää seuraa, ystävän tai jotain muuta pitkille kävelylenkeille ja pienhetkille ja ehkä jos hyvin menee, niin johonkin muuhunkin tekemiseen. Kuten omenan syömiseen. No esimerkiksi. Mitä jos Rick, sinä veisit tämän vanhan herran hetkeksi syömään sitä omenaa tuonne puiden taakse, niin minä etsin hänelle Tämä on minun, mutta tule. No ei tarvitse yhdessä syödä sitä omenaa sitten. Date Noten mukaan A-vastaaja on Zane Julien sarjasta Lego Ninjago. Ja hän kuvaa itseään huomaavaiseksi, loogiseksi ja lojaaliksi. Ja mitä te toivotte täältä löytävän? Minä tulin etsimään tänne seikkailua. Kukaan ei ole hyökännyt Ninjagoon ainakaan viikkoon. Ja minä ja ystäväni olemme
hieman tylsistyneitä, joten Jay ja Kai auttoi minua ilmoittautumaan tänne. Jos teillä on tämmöinen hyökkäysongelma, niin mä voin suositella semmoista mustaa kirjaa, johon on hyvä kirjoittaa nimiä. Pääsee eroon kaikista ongelmista, melkein kaikista ongelmista. Vastaajas B on Sani sarjasta Omori, ja hän on hiljainen, ystävällinen ja hyvä kuuntelija. Ja mitä te toivotte täältä löytävänne? Mun kaverikel päätti ihan itse ilmoittaa mut tänne, kun se ajatteli, että voisin muka tarvita jotakin kiinnostavaa mun elämään 4 vuoden jälkeen. Erittäin hieno hieroglyfiippikirjoitus. Selvä. Mikä kirja sulla on siinä? Ei se ole musta. No voi hitsi. Ei ollut se, mitä minä toivon. Ja se, Chuva Nagara, Bungo Stray Dogs. Ja hän kuvaa itseään määrätietoiseksi, itsepäiseksi ja sivistyneeksi. Siihen vaan voi. Tämän piti olla vähän kyllä nekoko, mutta sinä näytät aika paljon koiralta. No joo, en tiedä itsekään, että miten tämä tapahtui. Luultavasti tasain tekemiä. No kerrohan mitä toivot täältä löytäväsi. No siis itse tulin tänne etsimään jotakuta, joka ei puukottaisi minua selkään. Semmoisia voi olla vaikea löytää. Joo, kokemuksesta kyllä tiedän. Mä en tiedä uskallaanko mä pyytää heitä takaisin, koska mä toisaalta toivon, että he eivät ole täältä, mutta Rick, oot sä siellä? Kerropas minulle, mistä sinä olet saanut nuo sarvet, nuo hienot? No, se on vähän pieni salaisuus. No, onko sinulla kysyttävää? No, ensimmäinen kysymys menisikin näin. Unohteletteko te jotain tärkeää, kuten esimerkiksi vaikka lompakkoa? Mitä tähän vastaa A? Minä olen Nimroid, minulla on täydellinen muisti, joten minulla ei ole tapana unohdella asioita. Mitä vastaa C? No en itsekään ole kovinkaan odottelevainen, koska pitää muistaa aika paljon työjuttuja, niin ei ole kovinkaan hyvä unohtaa niitä. Mitä vastaa B? En, ehkä. Tai unohdin lihaveitsen ainakin joskus. Unohtuiko se jonkun selkään? Okei. Mitäs pidit vastauksista? Kuulostaa hyvältä. Mä olen itse ainakin sellainen, joka tykkää unohdella aika paljon. Varsinkin tätä nimeltä sanottua lompakkoa. Aivan. Onko sinulla toista kysymystä? Kiinnostaako teitä Liuen historia tai onko se jopa teille tuttu? Mitä tähän vastaa C? No siis en ole koskaan kuullut tällaisesta paikasta kuin Liue, mutta olen kyllä mielen kiinnostunut silleen oppimaan historiasta. Mitä vastaa B? Ei, mutta voin kuunnella. Ja mitä vastaa A? Liuje, minulla ei ole siitä mitään tietoa tietopankeissani, mutta olen kiinnostunut oppimaan lisää. Varsin historiasta kiinnostuneita tyyppejä täällä. No entäs nämä vastaukset? Smells the swine, taste the same as I do. Hyvältä kuulostaa. Ai niin. Oliko sinulla vielä kolmatta kysymystä? Kyllähän vain. Oletteko enemmän teen vai kahvin juojia? Tee vai kahvi? Mitä tähän vastaa A? Mestarimme juo aika paljon teetä, joten se tapa on ehdottomasti tarttunut. Joon ehdottomasti mieluummin teetä. Mitä vastaa B? Join enemmän viinirypällä soodaa mun isosiskon järjestämillä piknikeillä. Teestä tai kahvista en paljon välitä. Mitä vastaa C? No itsekin olen enemmän teenjuoja, varmaan tapakiolta saatu. Tuossa kerron ihmisen, joka joi, hän ei juonut kahvia sokerilla, vaan hän joi sokeria kahvilla. Niin. No, oletko sinä tehnyt valinnan vai onko sinulla vielä kysyttävä? Vielä olisi tärkein kysymys. Se erottelee jyvät jakalyvistä. Tai mitä se nyt on? Joo. Viimeinen kysymys. Mitä mieltä olette lohikäärmeistä? Lohikäärmeet, mielipide. Mitä vastaa A? Lohikäärmeet ovat uljaita ja mahtavia olentoja. Ne ovat meidän ystäviämme ja ansaitsevat meidän arvostuksemme ja suojelumme. Mitä vastaa C? No siis kyllähän minä olen monen ihmisen voimasta muodostuneen lohikäärmen kanssa tapellut. Ja mitä vastaa B? En tiedä. Riippuu minkä takia kysyt. Tärkeä näkökulma. No,
No niin, nyt kun olet kuullut Omena kaikki vastaukset, niin haluatko tulla suuhuni? Joo. Kun sinä olet kuullut kaikki vastaukset, niin tahdotko sinä ottaa tuolta jonkun? Kaikki kyllä kuulosti mielenkiintoisilta, mutta ehkäpä tuo A on se sinun valintani. No niin, sääntöjen mukaan pyydän teitä vaihtamaan nyt paikkoja. Ja tänne nyt voi tulla arvaamaan, että kuka se näistä on A. Minä uskoisin, että se on nyt sinä. Hän on A ja... Kiitos tai onni suosinut tai ehkä suosi. Jos löydätte täältä ulospääsyn, niin vinkatkaa minulle. Niin helppoa juttu ole et voi karata kesken kaiken. Ja te kaksi lähdette palkintomatka numero 1. Palkintomatka 1. Ei kuulu mitään. Ensimmäinen nostalgian matkoistamme sijaitsee feodaaliajan Japanissa. Pääsette etsimään Shikon kuulan sirpaleita Inuyashan ja Kakomen kanssa. Muistakaa pitää jousut valmiina ja istu käsky mielessä. Kiitoksia. No eikö mitä tykkäsit ensimmäisestä kierroksesta? Ai, mitäkö minä tykkäsin? Vielä 10 tuntia sitten minä olin maailman jumala. Minä määräsin sitä, mitä ihmiset saavatko he rangaistuksena, ovatko arvoisia elämään, ja nyt minä tuuraan tusina kupidoja. Mitä? Vastasitko jo? Anteeksi huomioni meni tähän herkulliseen Omenaan. Älä ole vihainen. Odota, minäpäs tiedän, kuka voi sinua piristää. Ei, et Misa! Voi, onko pikku mussukka vähän masentuneen näköinen? No voi sen niinkin sanoa. Pitäisikö meidän keksiä jotain, mikä vois vaikka piristää sua? Ei. Miten jos pidetään semmonen tanssitauko? No, ei todellakaan pidetä. Niin, no jos sä tykkää tanssimisesta, niin laulaminen on varmaan tosi kiva. Joo. Rankka viikko ja pitkiä päiviä takana. Cha. Mielenkiintona Omena ja toinen Omena. Cha. Hetkinen, ei me mitään tämmöstä nyt kyllä aloita. Toi ei ois kääriä nähnytkään. Kunhan sen Omenan nähnyt. Se ei ois vihreä omena. Jos me mennään toiseen kierrokseen kuitenkin, että... No mä keksin jotain vielä parempaa. Älä. Kyllä keksin kuitenkin. Keksin vaikka ei mitään. Mä en oo niin varma, että onks tää kiirastuli, että kyllä tää sieltä pahalta paikalta vaikuttaa. Ja toisen kierroksen kysyjän Autakawa Ryönosuke Bungo Stray Dogs. Hän on totinen, vahva ja vaarallinen. No, kerro vähän itsestäsi. Joo. Joo. Et tykkäätkö Omenista? Mutta se on minun Omena. Okei. Tule, mennään taakse. Vai mitä lait? Sinä voit jatkaa täällä sillä välin, kun minä vien tämän kysyjän tuonne taakse. Se vaikutti, että siinä melkein syntyi jonkinarvoinen outo ystävyys. Meidän kakkoskierroksemme vastaaja A on Kokichi Gouma Danganronpasta. Hän on pitkä, komea ja maailman rehellisin ihminen. No vastaahan rehellisesti, että mitä sinä täältä haluat sitten löytää? No minä tulin hakemaan apuria, sillä minua seuraa semmoinen salapoliisi ja se pitäisi jollain tavalla karistaa, ehkä saada itse kiinni ja vähän opettaa sille tapoja. Onko se semmonen salapoliisi, joka syö hirveästi kakkuja ja sitten se istuu semmosessa oudossa kyykkyasennossa? No en ole kyllä nähnyt kyykkyasentoa, mutta kahvia se saattaa juoda aika paljon mun mielestä. Selvisitkö sinä sittenkin hengissä? Mysteeri pitää selvittää, mutta otetaan vastaaja B, joka on Ellie Williams sarjasta pelistä The Last of Us. Kettomainen, temperamenttinen ja höpsö. Kerrohan, mitä te toivotte täältä löytävänne?
No, en oikein tiedä, kun mä tulin tänne vaan, kun Joelin mielestä mulla pitäisi olla omanikäisiä kavereita. Ja niitä omanikäisiä kavereita löytyy Purgatorista, no En mä tiedä. ei täällä varmaan sieniä näy. Toivotaan. Ja vastaaja se on Scout, Jeremy, Team Fortress 2. Ja hän kuvaa itseään ADHD, oman elämänsä romantikko ja naisten mies. Päivää vaan. Kerranhan oletettavasti haluat löytää tältä naisia, mutta... Todellakin, koska neiti Paulan kanssa meni välit poikki. Sen jälkeen tapeltiin siellä epähirviä vastaan. Sen jälkeen tykännyt enää, mutta sen jälkeen sitten menee reploista niin sanotusti. Minä varoitan, koska tämä ei ole kuulemma paha paikka, vaan Purgatori, niin joskus asiat eivät ole siltä, mitä ne näyttävät. Todellakin. Rick! Eikö ollutkin nopeasti syöty omena? Joo, tosi. Oli ihan tosi hyvä, oli. Mutta nyt minulla ei ole enää omenaa. Super. Ensimmäinen kysymys, kuuluuko sinulla omenoita lisää? Rick, sinä et kysy kysymyksiä. Ai, ja onko sinulla kysyttävää sitten? Odotas, mä kaivan ne kysymykset, mitkä se eräs ruskeahiuksinen Dasein antoi mulle. No, tykkääkö te viikunoista? Tykkääkö se viikunoista? Viikonot ei kuulu omaan makuuni, mutta jos on hävinnyt mutsin tekemässä keitos, niin sitten kyllä menee alas. Mitä vastaa A? Viikunoita. En kyllä tykkää syödä, mutta jos mennään toisella vielä alkavaan viinirypäleisiin, niin ne kyllä menee varsinkin silleen sokeroituna, nestemäisenä, oikein kuplivana, niin sitten kyllä menee viinirypäleet. Paljon viinirypälemehujen kuluttajia täällä tänään. Mitä vastaa B? No, ei Bostonin karanteenivyöhykkeellä ollut sellaisia, mutta niin, en mä oikein tiedä. En mä koskaan maistanut. Ja minä tykkään omenista. Hei, kultaseni, se on tullut jo selväksi. Sun ei tarvi hokea sitä koko ajan. Se alkaa ottaa mun hermoon pikkuhiljaa. Kiitos. Kiitos. Muistutat jotain läheisesti. Haluaisitko sinä kirjoittaa sellaisen pienen kirjasen? Hei, tämmönen pieni. Mä en tarvitse semmoista kirjaa. Se kirjoitetaan mun nimen sinne kirjaan. Se tappaa sen 40 sekunnissa. Mä tapan 10 sekunnissa niin, että ihmiset ei ole mitään jäljellä. No onko sinulla toista kysyttävää? Kyllä. No, totta kai tää on tärkeä, koska mä en tykkää heikoista ihmisistä. Koska maailmassa pärjää vaan, jos sä oot vahva, niin ootko sä vahva? Mitä vastaa A? Oletko vahva? Ette arvaa millaiset vatsalihekset mulla on täällä mun paidan alla, siis todella vahva. Mitä vastaa B? No, en mä tiedä, onko mä fyysisesti kovin vahva, mutta kyllä mä pärjään älyllä. Ja mitä vastaa C? Kyllä, minä hevejä aina ammun ja pesismaailman kanssa pistän jalkaa poikki, että kyllä mä omasta mielestäni on vahva. Onko sinulla kolmatta kysymystä? On. No, jos te olette vahvoja, nyt mennään vähän niin kuin teidän ideals type of kysymykseen. Onko teidän mielestä kostaminen oikein? Esim. Jos joku on tappanut teidän vanhemmat tai joku hieman ärsyttävä ruskeahiuksinen D-llä alkava henkilö käy koko ajan teidän hermoille. Tai sitten vaikka Studio Bones ei ottanut teitä kertaakaan neloskaudella siihen sarjaan. Joten jos te olette kostanhimoisia, niin me voitaisiin ottaa pieni reissu sinne niiden päätoimistoon. Kostonhimoisia. Onko B? No, jos joku tappaa Joelin, se on mun niinku, no vähän niinku isähahmo, niin ei se kyllä henkiin jäisi. Mitä vastaa A? No siis kyllähän multa noita keinoja löytyy kostaa vaikka ja kelle. Yleensä mulla on aika hyvät suunnitelmat, silleen ainakin 50 eri varasuunnitelmaa kaikille mahdolliselle, niin kyllä mä todella mielelläni voin tulla kostoretkelle. Meneekö yleensä kaikki keikakun mukaan? Joskus päästään siihen keikkakuun DEC 50, mutta kaikkien löytyy aina vastaus. Mitä sanoo C? Tossa sininen niin kaikki on hyvin, sillä sininen tiimi huono tiimi. No miltä vastaukset ovat kuulostaneet? No, jotkut on ollut vähän parempia kuin toiset, ja jotkut on sitten ollut niin huonoja, että mä en edes ole jaksanut kuunnella niitä. No oletko tehnyt valinnan vai onko sinulla vielä kysyttävää? Mulla on vielä kysyttävää. No, vaikka mä en tätä itse nyt sinänsä tarvitse, koska mä tuhoan kaikki niin, että niistä ei jää mitään jäljelle. Mut miten te suhtaudutte väkivaltaan? Onko se tämmösiä niin kuin väkivalta yeah vai väkivalta no? Mitä sanoo B?
No siis, en mä tiedä, mun suhtautuminen tässä kuluvan vuoden aikana on aika paljon muuttunut. Että ennen en oikein tykännyt, mutta menossa vähän positiivisempaan suuntaan suhtautuminen. Mitä sanoo se? Joo, väkivaltahan kuuluu työhön, sillä minähän olen paras parkkamurhaaja Bostonista. OK, Bet. Ja mitä sanoo A? No kyllähän tuota väkivaltaa on tullut nähtyä tässä viime aikoina. Itse en ihan hirveästi noista kuristamisista varsinkaan tykkää, mutta siis kyllähän sitä verta lentää siellä täällä, että kyllä se on ihan fine. No, joko teit valinnan? Saanko mä miettiä hetken? No mieti. No voiko sä saada hetkeksi mikin? Mulla on sit vähän kysyttävää. No kerro. Sanoit sä, että sä et tykkää kuristamisista? No joo, mä olen kokenut sitä aika paljon ja ei ole mun juttu. No siinä vaiheessa Rush Human ei tule ole sun lempparihenkilö, mutta we will see about that. Mutta mä otan sut silti. Oikea valinta. Paikkoja. Ja nyt sinä pieni laiska poika voit nousta sen valitsemaan itsellesi. Haluatko sä ottaa munkaan niinku 1v1 kohtaan? Joo. No, ketäs teistä näyttää semmoiselta vahvalta ja... No, ehkä mä lähden siinä C-penkillä istuvan matkaan. Tai hän lähtee mun matkaan ihan sama. Hän oli A. Te 2 bostonilaista voitte palata vaikka yhdessä Bostoniin. Hei tyypit! Mä kysyn teiltä kysymyksen, nyt vastaus. Kuinka moni tykkää maidosta? Muistakaa teidän ase. Te lähdette nyt palkintomatkan numero 2. Rakkaus on tunnetusti kemiaa, mutta tässä tapauksessa rakkaus on myös alkemiaa. Matkatessanne FM-maan maailmassa muistakaa vaihtokaupan tasa-arvon laki ja varokaa homonkuluksia. Varo homoja? No niitä ei tarvitse varoja, mutta semmosia keinotekoisia ihmisiä. Minä olen hieman masentunut. Söin minun viimeisen omenani Light. Onko sinulla antaa minulle omenaa? Light, omena! Mulla on maitoa! Light. Jännä, ihan kuin joku yrittäisi saada minun huomiotani. Ei kai taas. Omena. Eikö sinulla ole todellakaan omenaa? Hei, kyllä sinä kuulet minut ja näet. Onpas hauskaa olla täällä kiirastulessa täysin yksin. Et sinä ole yksin. Täällä olen minä, ainakin toistaiseksi. Ja Misa, joka minä toin sinulle ihan varta vasten tänne. Täysin yksin. Ettekö te tappele? Se on pitkä aika olla purgatorissa tappelemassa. Mutta mä keksin jotakin, mikä varmasti piristää. Kun sä, Hanipöpöliini, niin mä tiedän, että sä tykkäät näistä niin paljon, niin mä toin sulle sipsejä. Sit sä voit syödä niitä hitaasti ja näyttävästi. Nää on tämmösiä sydämenmuotoisiakin. Syöt kerran sipsin melodramaattisesti nauraen ja se seuraa sua kaikkialla. Mutta miksi sipsejä? Eikö ole mitään muuta? No en mä nyt sua unohtais. Nää voi olla sipsejä, mutta täällä on myös omena. Omena! Herkullinen omena. Sä voit pitää ne sipsit, mä söin niitä vaan hämätäkseni jällään. Annaatko sä sun sydämet mulle? Vitsi, mulla on ikävä. Mulla on ikävä ryysäkin ja musta tuntuu, että mä tyhmänen tässä seurassa. Kuule, Ryu, mitä Älälle muuten tapahtui? Älällekö? No, hän ei ainakaan ole täällä. Luultavasti jossain ihan muualla. Siellä, missä sinä et ole. Kiitos tästä vastauksesta, joka oli hyvin tyhjentävästi annettu. Näyttää siltä, että sinä olet aloittamassa juuri omenan syömisen. Olisihan se harmi, jos minä kutsuisin 3. kierroksen kysyjän paikalle. 3. kierroksen kysyjä on Angela Headley Final Fantasy Crisis Coreista. Hän kuvailee itseään omistautuneeksi, moraaliseksi ja vakavaksi. Mitä sinä tulit hakemaan täältä? No, mä halusin tulla hakemaan lisää sotilasvoimaa, varsinkin kun mun oppipoika lähti juoksentelemaan jonnekin ihan, en tiedä edes minne. Se on sellainen yksi ihmiskoira, sellaista. Ihminen, auta minua. Ei kiitos. Ole hyvä. Tämä oli testi. Sulla on omena. Meillä on noin, mutta ne on liiloja. Se on minun omena. En mä sun omenaa halua, ne on liiloja. Sellaista omenaa
koskaan. Pitääkö tulla käymään teillä? Tervetuloa. Mutta onko sinulla... Ei! Minä vien sinut tuonne taakse, niin saat auttaa minua vielä lisää. Kolmannen kierroksen vastaaja A. Han Ji-won sarjasta Alex. Hän kuvailee itseään karismaattiseksi, hyvännäköiseksi ja rich boyksi. Kerrohan, mitä toivotte löytävänne täältä? No siis mulla on semmonen live-striimi, niin mä tarvitsin sinne konventtia. Aivan. Seuraavaksi vastaaja B on Junjin Genshin Impactista. Hän on taitava laulaja, innostunut ja luova. Kertokaahan, että mitä te toivotte täältä löytävänne? Mitä tulee, että olisi loukkaanut yhtä kiinnostunut filmiä. Ja tulisi kuuntelemaan niitä. Mutta tykkäisin myös rockista yhtä paljon. Aivan. Ja meillä ei C-vastaaja ole, niin haluaisiko joku sieltä Delika, sinä valkopaitainen mustasolmiainen. Istuhan alas ja kerro kuka olet ja mistä sarjasta tulet. Minä olen Koveni Chainsaw Manista. En tiedä miksi olen täällä, heräsin vähän pimeydessä. Toivon, että mun kaverit ei ole vetänyt mua taas jonnekin helvettiin. Kuvaile itseäsi 3 adjektiivilla, jos keksit näin nopeasti. Pelkuri. Tykkään jäätelöstä. Enpä keksi muuta. Olen todella huono tässä. Ihan hyvin se meni. Aplodeja henget. Okei, jos mulla olisi tuuria, mutta kun mulla ei ole tuuria, niin ne ei tule tuolta, vaan kohta ne leijuu sieltä. Kerro minulle lisää niistä violetista omenoista. Maistuvatko ne miltä? Maistuvatko ne yhtä hyviltä kuin tämä punainen kauna? No kyllä ne tuolta maistuu. Ainakin sanoisin. Mä en oo niitä maailman parhaimpia saanut. Mä en viittinyt syödä mun kaverin puusta. Onko sinulla kysyttävää? On. Osaatko taistella? Mitä tähän vastaa se? No siis, osaan minä taistella, kun minä tapan demoneita. Se on vähän pakko. Satutko tappamaan Shinikameja? Ihan kaverin puolesta. Eikö se ole se kuoleman demoni? Laitto. Tiedät, ettei minua pysty tappamaan. Aina kannattaa yrittää. Mitä vastaa A? No niinku taistelulajeja jotain niinku menee. Kyllä mä niinku sille tapella osaan, jos joku vaikka niinku loukkaa mun poika. Ei, siis ei mulla oo poikaystävää. Enkä mä oo homo. Mut siis, kyllä jos niinku hermo menee, niin kyllä mä niinku nyrkillä saatan lyödä. Ja mitä vastaa B? Osaan käyttää keihästä aivan riittävästi oopperalaulajaksi. Osaan kyllä taistella, mutta en sitä hyvin useasti tee. Kiitoksia. No, miltäs vastaukset kuulostivat? Ihan hyviltä. Joo, onko sinulla vielä lisää kysyttävää? On. Mulla on tosi tärkeä kunnia ja nämä unelmat, niin mitä unelmia sulla on? Mitä tähän vastaa A? No tällä hetkellä ei oikein silleen mitään. Mä yritän saada mun koulut tehtyä ja saada kasvatettua mun live-stream-kuntaa. Menkää seuraamaan mua. Mä oon siellä ykkösenä siellä BJ, eli siis striimaajien nimenomaan listalla. Mitä vastaa B? Unelmani on pystyä tekemään töitä Outtananin kanssa niin kauan kuin voin. Ihan kirjoittajana, mutta mieluiten esiintyjänä ja tanssijana. Ja mitä vastaa C? No sanoisin, että pääsisin pois töistä ja koulutuksen ja voisin syödä joka päivä jäätelöä. Se on hyvä, mä kaaduin sen viimeksi kun mä söin sitä. Joo. Oletko jo tehnyt valintasi vai haluatko kysyä vielä lisää? Mulla on vielä yksi kysymys, että miksi mun pitäisi valita sut, että mitä sä voit tehdä niinku mulle niinku hyödyksi? Mitä tähän vastaa B? No, voin esittää oopperoita järjestyisissä tiloissa ja tehdä teetä ja viedä rockikonsertteihin, joissa hyvä ystäväni soittaa kauniisti. Vähän kyllä pelottavasti, mutta tykkään silti. Mitä vastaa A? No, ainakin mä oon rikas ja komea, mutta mä oon ainakin aika taitava, if you know what I mean. Ja mitä vastaa C? No, mä voin tarvittaessa suojella sua, vaikka mä en tykkää kauhean tapella, mutta mä osaan tanssia. Oletko jo nyt valinnut? Ja kenet valitsit? No siis mähän oon aika köyhä, niin mä voisin ottaa ton komeen ja rikkoon. Kuulostaa ihan mun kaverilta. Siinä. Vaihtakahan paikkaa. Me olemme valmiita.
Ja me voimme mennä nyt katsomaan, kuka tämä on. Onko se tää maski jäpä? Kyllähän sehän oli. Seirakautta Onni ei pottinut, niin tuolta... Itse asiassa hei, mä olin varannut tuolta Sokos-hotellista jo huoneen kahdelle, että nää voi itse asiassa mennä sinne. Kiirastulessa on Sokos-hotelli. Totta kai. Mitä Voitte täällä mennä nyt ihan ei pankkikortilla tässä. Menkää sinne Kiirastuleen Sä oot oikeesti rikas. Nyt myös kylläkin. Ja te ette lähde sinne Sokos-hotelliin, vaan te lähdette palkintomatka numero 3, joka sekin on nostalgia-teemainen. 3. nostalgia-matka sijoittuu Ninja-maailmaan, tarkemmin Konohan Ninja-kylään. Suosittelemme treffipaikaksi Ichiraku Ramenia ja ottakaa samalla selvää, pystyttekö huutamaan toistenne nimiä lujempaa kuin Sasuke ja Naruto! Kai siellä on sitten meille kahdelle makuuhuone. Kyllä siellä mainotaloja on. Saako se nukkua? Siinä saa myös nukkua. Onko? Okei. Mä tein tämän. Tässä kirjassa ei ole enää valmiiksi kirjoitettuja nimiä. Joten saanko minä nyt lähteä etsimään ulospääsyä täältä? Like. Etkö lukenut pientä printtiä? Pientä printtiä? Niin. Sitä mikä on täällä väärinpäin kirjoitettu. Kyllä. Ylösalaisin. Jos kirjoitettuja nimiä ei löydy, henget vaativat, että pidetään yksi yleisökierros. Kyllä. Ja sinä saat laittu valita osallistujat. Kerran sieltä. Takarivistä löytyy ensimmäinen kysyjä. Tulehan tänne. Juuri sinä Vio. Varmaan. Saakohan tänne kysyjän paikalle, niin. Kertoisitko kuka olet ja mistä sarjasta tulet? Skaramuus ja Häkyntien Genshin Impactista. Aivan, ja voisitko kuvailla itseäsi nopeasti 3 adjektiivilla, jos keksit? Aggressiivinen, omistushaluinen ja mä haluan aloittaa maailman. Ja mitä toivot täältä löytäväsi? Orja. No, toi yksi varmaan alkaa, jos annat sille omenoita. Seuraa minua. Seuraa omenaa. Tule. Mutta et saa tekee. Minä, maailman Jumala, tehdä nyt lämpöistä. Otetaan tällä kertaa täältä, kun tuolta puolelta otetaan. Sinä juuri sinä. Kyllä, kukkaseppele. Ja katso taaksesi. En oo yllättynyt, mutta ole siinä sitten. Tule vaan. Ja sitten vielä 3. Ja sinä punamusta paitainen. Sinä, kyllä. Onko se musta? Täällä Purgatorissa oikein näypä. Ei, se oli violetti. Tää on vaikea tää henkimaailman hommien näkemään. Ja minä luulen, että sinut kyllä kuka tahansa tunnistaa, mutta kerrohan kuka olet ja mistä tulet. Mä oon Jokeri from DC ja tulin tänne nyt etsimään jotain Batmanin sijasta, kun meidän tämä romanssi on vähän ehkä monimutkaista. Se on vaikea romanssi Nemesistä. Mutta mä ymmärrän sua näiden maailman parhaiden etsivien kanssa. Mä ymmärrän. Ehkä vähän. Ja B, kertoisitko kuka olet ja mistä tulet? Päivää, olen Venti Genshin Impactista. Olen myös Monsterin suosituin Barbie. Tulin tänne etsimään viinaa ja ehkä rahaa, jolla ostaa viinaa. Ja sitten annatko mikin Selle, niin se voi kertoa kuka hän on ja mistä hän tulee. Hei, minä olen Alois Transi. Tulen Kuroshitsuista ja mä oon rikas ja mä etin työntekijöitä. Tulkaa töihin. En lupaa, että ette menetä jonkinnäköistä kehonosaa. Mä annan hyvää palkkaa. Että siinä. Löytyykö sinulta niitä asiakasta paikaa kunnalta, mistä olet? Voimme tehdä sitten sopimuksen. Ei kiitos. No, onko sinulla sitten kysyttävää näiltä, jotka ovat toisella puolella? Tietääkö joku teistä, missä on elektronousis? Ja mitä tähän vastaa A? Anteeksi, minä en kuullut kysymystä. Saisiko kysymyksen toistettua hiukan kova äänellä? Tietääkö joku teistä, missä on elektronousis? I still didn't hear it, I'm very sorry. Ei se mitään.
Haluatko kysyä vielä yhdesti? Rohkeasti vai? Kysy. Mitä mieltä te olette väkivallasta? No se ainakin kuullaan. Eli mitä mieltä olette väkivallasta? Mitä mieltä olette väkivallasta? Well, let me tell you. Tarpeellisesti kyllä erittäin mukavaa, very entertaining ja mahdollisesti saa herätettyä kiinnostavan ihmisen huomion, mutta that's it actually. Ja vastaan vaan B seuraavaksi. Joo, mielellään vältän, mutta kyllä jos on tarpeen, niin pystyn käyttämään. C. No, kaiken se pitää tehdä, että saa mitä haluaa, ja mä saan mitä mä haluan. Miltä kuulosti ensimmäinen kysymys? Oikein hyvältä. No, onko sinulla jo toista kysymystä? Alistutteko te helposti? Eli kallistutteko te helposti? Mitä tähän vastaa B? Anteeksi, mitä toi tarkoittaa? Misa, kultaseni. Sinä vähiten ärsyttävä ihminen, joka tiedän tässä. Niin? Tuuraisitko minua ihan pikkuhetken tässä? Minä luulen, että tämä mystinen... Tämä ei ole pakoyritys, mutta minä katson, että voisiko tämän häiriöäänen sulkea. Joo. Se pakenee. Ei hän Ei sieltä pääse. pois. Kiitos, voit mennä takaisin. Ei se pitkälle päässyt. Se on vähän huono juoksemaan, mutta on se söpö silti. Niin, seuraava kysymys. Kallistutteko te helposti? Oli kysymys. Kallistutteko helposti? Mitä toi tarkoittaa? Alistutko sinä helposti? Anteeksi. Minulla on hieman vaikkoa korvissa. En ole putsannut niitä aikoihin. Kannattaisi siellä varmaan kasvaa sieniäkin jo. Se voi olla mahdollista. Kyllä, jos nyt maksetaan tai niin. Rahalla tai viinalla. Kumpaa käy? Sitten vielä. Mutta vastasivatko he? Ei. Laitte, mitä sinä sekoilet? No mitä alistumiseen tulee, niin mähän en oo se, joka kuuluu alistua. Että kun mä maksan sulle siitä, että sä oot mun työntekijä, niin sä et oikein... Sä et saa pomotella mua, se on todella huono juttu. No siis... Did I interrupt you? I'm sorry. No, jos tulee nyt kyseeseen joku normaali henkilö, niin enhän minä nyt välttämättä alistumaan ala, mutta jos minä tapaan jonkun pitkän ja komean ja vahvan goottimiehen, niin ehkä voin sitä kyllä harkita. No niin, onko sinulla vielä yksi kysymys? Minä tulen vähän lähemmäs, kun minulla on vaikkua. Rohkeasti vai? Ei mitään hätää. Minä en syö sinua. Minä syön vain tämän aameen. Oletko tehnyt jo valintasi? Aina nyt tietääkin vaan. Okei, hyvä. Onko se A, B vai C? Voisi olla C. C. Vaihtakaa paikkaan. Ja täällä ollaan valmista. Voitte nousta ylös. Kuka heistä on C? Sehän meni helposti, että tekoksi teitä ei onni potkinut. Tuolta ei kannata yrittää pois, sieltä ei päässyt pois. Mutta voitte poistua nyt muihin henkimaailmoihin. Ja te lähdette nyt palkintomatka numero 4. Onko nostalgisempaa asiaa kuin hopeanuoli? Teidän palkintomatkanne on nyt Japaniin karhumetsälle. Ja koska ainakin suurin osa meistä on nähnyt ainakin sen leikatun hopeanuolen, niin teidät varustetaan 3 singolla ja koirakeksellä. Mä saatan mennä sinne Sotos-hotelliin, mistä puhuttiin aikaisemmin, että Kyllä mäkin menisin mieluummin sinne, kun kaatamaan kaikapuuttoa, että ainakaan ilman deetonottia en menisi. Älä vaan kun mä en pelasta sua. Kiitos. Okei. Mä tein miten pieni präntti käski. Mä teen mitä pieni präntti käski. Mä haluan täältä nyt pois. Pääseekö täältä mitenkään pois? Tuolta ei päässyt pois. Tuolta ei pääse pois. Niissä vaan. Pienistä väiseni tule käymään täällä. Voi kulta, täällähän on päässyt todella helposti pois koko ajan. Miten? No kato, tuolla on tämmönen neonkyltti. Tarkoitatko sä iso ove, jossa lukee reboot? Joo, se on se reboot-ovi. Eli jos mä menen sinne, pääsen mä pois? No se on vähän semmonen riskaapeli
liike, mutta kyllä sieltä periaatteessa pääsee pois. Kyllä se tän voittaa. Ehkä musta tulee musikaali. No jos sä meet, niin mä tuun kanssa. Kaumenia kun palaatte. Ei, sillä minä syön tämän oikein. Ei mennä sinne. Se ei ollut musikaali, se oli Netflix reboot. Okei, jos mä nyt vaan menen opiskelemaan sitten Cupido-juttuja tänne ja ihan sama, kirjoitetaan date notea. Mä tiedän pari nimeä siihen jo. Ei. Kiitoksia Nekokon yleisö, tekniikka, vastaanot. Toivottavasti teillä oli yhtä nostalgista kuin meillä oli tässä Dead Notein ja muutaman muun sarjan parissa. Ihanaa konia. Me ollaan Deittiheittiöt. Meidät löytää muun muassa Instagramista. Seuraava